työskentelee, toimii osana Jyväskylän yliopiston konsernia. Mikä selittää Jan-Markusille tämän alan osaamisen keskittymistä ja sijoittamista juuri Jyväskylään? No, täytyy sanoa ensimmäisenä, että on aivan upeaa olla keskisuomalainen jyväskyläläinen toimija. Ihan samalla tavalla käsipaketissa pitkään aikaa. Kyllä se siitä entistä paremmaksi tulee. No niin, terve. Terve. Tervetuloa Jyväskylään. Kiitos. Jota on muuta myös Suomen Ateenassa. Ei mikään ihme. Yhdellä erolla vain minä luulen täällä ylivelkaan ottaisi. Ihan ensimmäistä kertaa täällä Jyväskylässä olen nyt käymässä. Mahtaisiko sieltä muistiperukoilta löytyä joku mukava muisto tai tarina, joka liittyy Jyväskylään tai tähän alueeseen? No, sieltä löytyy yksi sellainen. Toivon nyt, että te ajattelee, että minä jotenkin korostan tässä itseäni, mutta meillä oli täällä jokin puolueen kokous. Se on siitä varmaan lähes 10 vuotta aikaa. Lähdin aamulla ennen kuin kokous alkoi pikkulenkille, rullapoistelulenkille. Tuossa on sellainen pitkä mäki, kun mennään sinne, mikä keskus se nyt olikaan, kokouskeskukseen. Niin siinä on sellainen pitkäpuoleinen mäki ja huomasin, että siinä yksi kaveri veti alueella edellä 50 metriä edellä. Puolessa välissä mäkeä mä saan hänen kiinni ja ajattelin ihan ystävällisyyttä, niin ihan hirvitöntä ystävällisyyttä, niin mä en käydä saunia. Kysäsin häneltä siitä, auttaako ne osaa paljon. Sitten vasta kun näin hänen ilmeensä, mä tajusin, että hetkinen. Tällainen, ei hän ole täällä. Ei kukaan tunnusta. No, tänään päivänä kävisi varmaan päinvastoin. Hyvä. Kuule, täällä on todella hienosti, että näkee, millaisen presidentin Suomi saa Sauli Niinistöstä. Joo. Mulla on sellainen perisuomalainen ominaisuus, että omistaudun siihen hommaan, mitä milloinkin olen tekemässä. On se ollut sitten tämän elämän puitteissa mitä tahansa. Ei osaa olla ottamatta sitä hommaa omaksensa. Ja sillä minä tarkoitan sitä, että on sydämestä ja sielustaan mukana ja pyrkii niin paljon kuin kykyjä riittää tekemään siinä. Aika hyvin. Mitäs mieltä yleisö on? Siirrytään tuolta varsinaisten asiakysymysten lisäksi niin seuraava kysymys, koska meitä tietysti kiinnostaa saada koko paketti. No niin. Millainen mies on Sauli Niinistö? Tämmöinen mies, niin kuin Turussa päin sanottaisiin. En minä aina niin vakavamielinen ole, mutta puhutaan siitä sitten vähän pienemmissä porukoissa joskus. Kuulitte ne asiat, joita minä pidän suuressa arvossa ja sen, että minä niille omistaudun. Sellainen mies minä olen, mutta en ollenkaan virheitä niin kuin kukaan meistä ei ole. Väittävät, että minä olen vähän kärsimätön. Voi pitää paikkansa. Mä kuitenkin haluaisin muistuttaa meille kaikille, että kun Suomessa sanotaan hienosti, että tekevälle sattuu, siis virheitä. Joo, on sattunut paljon, mutta myös tekevään sattuu. Ja se tarkoittaa, että jos ottaa juuri sen otteen, että minä omistan tähän hommaan ja teen niin kuin oikein näyttää olevan, niin hämmentävä usein sitten kyllä huomaakin, että kaikki eivät olekaan ihan tyytyväisiä, että se asia, jota yhdessä valitettiin, että sitä ruvettiin panemaan kuntoon. Tämä on sitä, mitä tekevään sattuu ja minusta en ole ollenkaan ainoa esimerkki siitä. Minusta se on huono juttu, koska juuri me tarvitsemme sellaisia ihmisiä, jotka uskaltavat mennä eteenpäin, vaikka se sitten herättäisi joskus
viittasit äsken. Ja tietysti heille, jotka vielä miettivät omaa ehdokasvalintaansa. On tärkeää, että me äänestämme, että me kaikki äänestämme. Ja minä annan suuren arvon sille, jos äänestätte minua. Minä uskon, että meillä suomalaisilla on turvallinen, kaunis polku edessämme, jota me voimme kulkea, jolla me säilytämme meidän kaikellisen yhteisen hyvän, jota meillä on, ja sitä meillä on runsaasti. Sitä minä haluan palvella presidenttinä. Kiitos. Kiitoksia. Mä haluan toivottaa teille kaikille, paitsi oikeita arvioita vaalita, niin myöskin kaikkia onnea ja rauhaa teidän ja läheisten elämään. Kiitos. Niinpä yleisö, Sauli Niinistö on vielä hetken täällä teidän.